Vaasassa Kirkkopuistikon lukio, historiaopettaja Loukku Loukasmäki. Jäi niin kuin mieleen. Nimittäin ne tunnit oli silloin, kun siellä aloitti, niin jotenkin aika puuduttavia, koska siellä tämä opettaja, historiaopettaja piti sellaisia sen tunnin kestäviä monologeja, joissa ei juuri katsottu kirjoja eikä muuta. Mä ihmettelin, että mitä tämä on, kunnes sitten ihan siinä ensimmäisen vuoden syyskauden puolessa välissä mä lähdin mukaan siihen monologiin kuuntelemaan. Jumakautta mitä timantteja. Että siellä tämmöisen pienen Vaasan syrjäisessä Länsi-Suomen kolkassa, niin tällainen niin kuin piirtää kaikki nämä historian kuviot. Ei siis mitä tapahtui, vaan miksi tapahtui. Yhdisteli asioita tavalla, joita en ollut kirjoissa ikinä nähnyt. Niin mähän siis innostuin siltä istumalta historiasta. Ja parasta on se, että tällä hetkellä melkein mitä tahansa tapahtuu, niin osaa sijoittaa sen. Tämä nyt liittyy vaikkapa näihin Kiinan oppiumsotiin ja mitä ikinä. Ja Loukku, Kirkkopuistikon lukio Vaasa, niin se antoi mulle tavallaan, se teki mulle maailmasta läpinäkyvän. Ja kiitos siitä.